Hyvää päivää, hyvät katsojat. Tänään meillä onkin VHS Finlandissa tämmöinen erikoislähetys. Eli kuten kuvasta nähdään, ollaan R-kioskilta haettu pieni paketti ja sitten meillä DVDkin oli oikeastaan Equinox. Tämä vuoden 72 tämmöinen kultti Evil Dead -esiaste-elokuva. Ja kuten edellisestä jaksoista muistatte, täältähän löytyy kyllä VHS Nikken Sound City Video, että siinä nyt on Criterion Collection DVD sen kaveriksi. Huippuleffa. Minä pidän tästä kovasti. Nolla budjetilla tehty tämmönen fantasiaelokuva, minkä Sam Raimikin näki. Ja tässähän on kaikkea siistiä ekstraakin sitten, mitä nyt tietenkään tässä Nikke Sansikin VHS:ssä ei tietenkään ole. Mutta tämä on hieno. Nää hieno kaksikko sitten on tässä. Joo. Sitten katsotaan. Meillä on tullut tämmönen paketti R-kioskilta, Klonus. Ai että kun on mahtava kansi. Nämä on näitä suomalaisen taiteilemia hienoja kansia. Ja Klonus, sehän on tämä Klonus Horror. Oho, tässä on ruottiksikin vielä. Oh, Norsk Text. Jaa, tää oli Norjan versio, okei. Okay. No, sitten se on Norjan versio, mutta niin kuin, muistaakseni tää on kyllä niin ihan uniikki. Tämä kansi kyllä, Suomessa tehty. No, mutta enpä tiedä, nyt meni pakka uusis, kun tässä on Norsk Text. Wow. No mutta anyways, mahtava kansi, tosi hienosti piirretty. Vaude! Sitten meillä on, oi, possessed, vangittu. Saakeli vieköön, tämä oli mun wanted-listalla, koska tämä mulla aikaisemmin oli tosi käppäinen filmi, tehty tälläin vähän niin kuin Herschel Gordon Lewis hengessä tämmönen ö-budjetin tämmönen, en nyt edes muista mikä se oli, on nähnyt kyllä, mutta ei jäänyt mieleen, mutta niin kuin Suomessa kielletty sittemmin kyllä ja huippukasetti epäilemättä ja huippuleffa ja Phoenix Video, eli täten se mulla nyt alkaa olla sitten Phoenix Video -kokoelma niin kuin täynnä, eli toisiahan hyviä julkaisuja, siinä oli Contamination ja Louisiana Murhat ja New Yorkin alamaailma. Vangittu. Tarviipa katsoa toi uudestaan ja verestää taas vanhoja muistoja. Ja sitten, oi vitsi, ETV, Extraterrestrial Visitor, eli vierailijoita oudosta maailmasta oli tää toinen julkaisu. Siis joo, siis tää on niin huono leffa, että se on pakko nähdä. Että sen uskoo, siis niin kuin, voi Jesus Christ, tämä varmaan löytyy YouTubesta, että jos kiinnostaa, niin kattokaa ihan vähän matkaa vaan, niin huomaatte, minkälaisesta tuotannosta on kyse. Tämäkin mulla oli aikaisemmin oli, ja se oli siellä hienompalla Euroopan vision vihreäkantisena julkaisuja, jonka nimi on se vierailijoita toisesta planeetalta, tai toisesta maailmasta, mutta niin kuin nyt se onneksi on tämä ET-klooni, Juan Picoer Simonin ohjaama ET-klooni, en väärin muista. Siis joo, tää on niin menee kyllä katseluun taas niin kuin asap. Että joo. Mut joo, tosiaan niin tää oli erikoisjakso ja sitten mulla on tässä toinenkin tämmönen lähetys, isompi lähetys ja tässä onkin varsin herkullista tavaraa sitten. Käydäänpäs tämä löytö läpitte. Halloween, leikkaamaton versio, pahvikantisena. No jumalauta, just hikisiä leffonörttejä varten katsottiin kaikki Halloween, kaikki Friday the 13th ja kaikki Nightmare on Elm Street -elokuvat, että tätä nyt ei hetkeen tule katsoa. Mulla on katseltua, mutta niin kuin siis mulla on ollut aikaisemmin tämä pahvikantinen versio, johonkin hukkasin sen, ja nythän mulla on ollut toi Video Expressin muovinen vuokrakasetti ollut, mutta se on leikattu, tää on unkut, ja tää oli muuten vielä niinku widescreen kuvalla. Hieno julkaisu, mutta niinku siis ainoa ongelma on nämä pahviset kannet, mistä minä en nyt ainakaan niin älyttömästi perusta. Halloween. Ja sitten Wolfen Warner Home Video -julkaisu, laadukas julkaisu, hieno leffa. Ihmissuusi menee 1100 pitkin New Yorkin slummia. Onko tämä tehty ennen American Werewolfia? Ei, tämä taitaa olla samana vuonna tehty. Joo. Ei sinut ole 18-vuotiaille videolevityksen valvontalautakunta, eikä ole K16 tarroja. Lieneekö tämä
video lain aikaa mennyt kuo 16 tarkastettuna. En muista, en siis hyvin vähän muista, mitä se leffassa tapahtuu, mutta tämä pitää tsiigaa ehdottomasti sitten uudestaan. Ja pahan voima, De Palmaa parhaimmillaan, joskin tämä on saksittu, tämä vuokrakasetti. Muistaakseni niitä, kun alussa se ampuu niitä terroristeja, on saksittu, mutta se taisi olla se lopun suuri gore-spektaakkeli, se missä se äijä John Cassavetes räjähtää palasiksi, niin se taisi olla leikka, mutta en mene tästä vannomaan. Mä en ole ikinä nähnyt tätä kokonaan tätä vuokrakasettia. Täytyy tarkastaa tämä asia, että mitä oli leikattu. CBS Foxin julkaisu, sama sarja kuin Alien 8. matkustaja. Hienoa. Ja Jack Hillin tuottama Sorceress, Pimeyden ruhtinat. Tämähän on tuplakappale nyt sitten hyllyssä. Huippuleffa, erittäin cheesinen barbaarikalkkuna miekan ja magian maailmasta. Loistava ja tosi hieno kansi. Mä oon aina tykännyt tästä kannesta tosi paljon. Hem Video Film AB, Nordic Video siis, joo. Oi. Hyvää tavaraa. Erinomaista tavaraa. Joo. Sitten tämmönen kuin sairaalapeli. Mä lauta. Tää takakansiteksti on taas niinku tätä Nordic Video huippulaatua. Tässä niinku taas on tosi lennokas tää kuvaus. Ja sit kun, oletko tietokonepelifani? Yes. Joo, tässä niinku on joku tämmönen tietokonevirhe sairaalassa tai jotain. Ei sano mulle mitään, mutta niinku odotan innolla. Sitten tuplakappaleena Pimeyden läheisyys. Joo, Catherine Bigelowin huippuvampyyrileffa. Todella hyvä. Tämähän on mun mielestä peräti Suomessa kokonaan kielletty silloin, kun videolaki tuli. Joo. Ja leikkaamaton versio. Tämä on tätä samaa sarjaa, missä on julkaistu toi Robert De Niro ja Mickey Rourke-leffa, tämä, sanon nyt, Angel Heart. Ja Maximum Overdrive ja Bloppia, whatever. Tai no oikeastaan, ja niin Blue Velvet, siis tämä, mikä on K-18. Tai siis niin kuin mitä ei tarkastettu sitten, tai siis ei mennyt läpi K-16 oikeasti. Sitä samaa sarjaa. Kuten myös tämäkin sitä samaa sarjaa. Taas tuplakappale, Gene Simmons. Oliko tämä se Gene Simmons? Joo, Gene Simmons as Nuke. Tämä rockifilmi slasheri, missä tämä jätkä kuuntelee kirottuja levyjä ja sieltä semmoinen heavy-rockkari tulee sitten kuollut heavy-rockkari tulee sitten takaisin kuolleista tappamaan ihmisiä. Joo, jätti vähän kylmäs, kun mä kattelin tämän, mutta niin kun, siis idea hyvä, mutta niin kun odotin vähän enemmän. Mutta siinä on toinen kappale, sitäkin. Samaa tuommoista RGB covers-systeemiä. Mutta sitten, Fulsia perkele, Fulsia. Saatana helvetti, yksi Fulsin niin kuin psykologisimmista leffoista, pahuuden kylä, ja tässä oli aika nästi juoni. Pikkupoikia tapetaan raasti, kuka on syyllinen? Muistaakseni tämä oli leikattu, tämäkin on joskus käynyt aikaisemmin vuonna nakki mun käsissä, ja se oli se, kun lopussa äijä tippuu sieltä jostain kalliolta, niin se oli leikattu, ja sitten vissiin joku ketjula hakkaaminen, niin oli leikattu, mutta joo, on kyllä ollut. Hankita listalla nyt, Don't Torture Duckling, ja siinä se on, jees, juhuhi, jipii. Ja sitten, jälleen tuplakappale, Nordic Videon Tuomittujen maa, hieno elokuva. Useimmat tästä ei tykkää, mutta Peter Maris hoitaa kyllä kunnon post-apokalypse tunnelmat tähän leffaan. Ja siis, vittu, tässä on edelleen maailman paras takakansiteksti. Niin kuin mä aikaisemmin tuossa mainitsin, Nordic Videon takakansitekstittäjällä on ollut kyllä lennokas mielikuvitus, mutta tämä on niin kuin ehdottomasti parhaita. Punkkarit ja jos jonkin sortin roskaväki pitävät valtaa. Loistavaa. Tuomittojen maa on elokuvana hurja juttu. Allekirjoitan täysin. Joo. Ja nyt tulee spagua. Ai vitun kovaa spagua. Karampa paholainen kannoilla. Keoma, siis Enzo G. Castellari ja miksi mä unohdan ton, siis Franco Nero näyttelee tässä. Hienoa sateenkaarisarjaa. Loistavaa. Karampa, paholainen kannoilla. Aika harvinainen kasetti, kyllä. Ja sitten Argento leikattuna niin perkeleesti. Argenton kielloo. Deep Red, verenpuhunainen kauhu.
Joo, takakannen kuvia tuskin näkyy tässä leffassa kauheasti. Mutta siis joo, harvinaisia näitä kaikki Argenton julkaisut, mitä on ennen videolakia Suomessa julkaistu, leikkaamattomia tai leikattuja, niin harvinaista kamaa se on. Tähän on pakko jossain vaiheessa keskittyä tuossa videoputserissa sitten. Loistavaa Argento, jee. Yeah. New Movie Productionilta, joo. Sitten tämmönen kuin Evita, verikuningatar. Jaa, mikäs tää on? Viking Video, laatu julkaisija sekin. Tässä ei kauheasti, en tiedä tästä kyllä yhtään mitään, mutta niin kuin, hyvältä näyttää, hyvältä näyttää. Ja sitten, joo, tupla jumalauta kappale, Baron Blood taas. Tekstitetty suomeksi, Suomen 3M:ltä. Verinen paroni. Mario Bavan, katselin tämän sitten, kun mä viimeksi sitä hommasin, niin katselin tämän. Ja tämähän on oikein vauhdikas tämmöinen goottilainen kauhuleffa. Siis verinen paroni pistää jumalalta kunnolla haiseen. Se pistää ihmisiä lihoiksi vaikka kuinka paljon. Ei nyt mikään gore-festi ole, mutta niin kuin kuitenkin siinä on semmoista vanhaa hyvää ajan patinaa tässä. Ja Mario Bava on aina laadun merkki. Visuaalisesti hieno. Ja siis juu, kyllähän sen saa DVD:nä ja varmaan Blu-raynäkin nykyään vaikka mistä, mutta niin kuin onhan tää nyt laatu julkaisu. Komiaa kamaa. Komiaa kamaa, ehdottomasti. Sitten tässä on Warner Brosia lisää. Vincent Price, Kauhujen teatteri. Malaude. Mä en ole ikinä nähnyt suomalaista kasettia tästä. Mutta nyt semmonenkin on livenä todistettu. Kyllä, eli tämähän on toi Theater of Blood. Ja tästä oli kai, tässä oli jatko-osa. Mä en muista mikä sen nimi oli, mutta niin kuin kuitenkin tosi huippuleffa. Olen joskus nähnyt ne kummatkin, tulikaan ne Skiffy Channelilta joskus, katsonut sen. Mä rupesin hämään, mikä se oli se toinen? Theater of Blood ja sitten oli se jatko-osa, oli joku. En muista, no tarvii tsiikaa joskus, mutta Kauhujen teatteri. Onkohan tää unkutti? Nonne, paskaks vaan kun oma on. K16, mutta ei näy kyllä niinku video tarkastamon tarroja. Ja sitten, tää oli mun Wanted-lista, Armoton taistelu. Tässä on Ron Moss, fantasiaelokuva, italialainen sellainen. Huippua, tosi hieno. Siis sen takia, siis tää mulla oli joskus, tämähän on verinen, varmaankin leikattu, mutta niinku kuitenkin aika harvinainen kasetti. Ja se niinku harmitti tosi paljon, että joskus hankkiuduin sitä eroon, mutta niin kuin, oi, tässä se on, kiitos myyjä, loistavaa, tätä olen kaivannut, kyllä, Ron Moss, mun idoli, jees. Vielä Warner Home-videolta, toinen kappale, mitä hyllystä löysin jo, Galaxy of Terror, se mun oma kappale, se on aika ruotoisessa kunnossa, mutta niin kuin toivottavasti tämä on paremmassa kunnossa, koska kyllä, kyseessä on aivan mahtava Roger Cormanin science fiction elokuva. Joskin tämä suomalainen kasetti on viitusti leikattu. Eikä tästä saa kyllä semmoisia kiksejä kuin tästä niin kuin esimerkiksi Shriek Zone tai Shout Factorin Blu-ray Region A julkaisusta. Mutta kattokaa tätä kantta. Niin kuin, siis tässä on niin kuin, vittu, siellähän se löytyy tuolla ihan päässä. Siellä se on juliste. Joo, sama setti. Niin tässä on asennetta, tässä on niin vitusti asennetta, ja mä muistan, niin kuin, siis mä ihan penskana olin Sokoksen, Tampereen Sokoksen, missä nyt on toi apteekki siinä, niin oli videovuokra. Mä muistan, että vittu, mä niin ihailin tätä siellä, koska me asuttiin Hervannassa, niin mä en saanut vuokrata sitä, koska niin kuin, muuten kyllä ok, mutta sit se pitäisi kato palata kaupunkiin. Eikä sehän nyt ei tietenkään sopinut, ja mä taisin olla niin kuin, tosi nuori silloin. Meidän äiti ei suostunut vuokraan sitä. Mutta niin kuin, oi, Galaxy of Terror. Mä en pysty liikaa fiilistelemään tätä, koska niin kuin tää on loistava kela. Loistava presentta. Joo. Ja mitäs sitten, taas on lisää fulsia. Devil's Honey. Box Office Film Video Presents. Joo. Tämähän on fulsin vähän tämmönen erikoinen filmi. Tää on tämmönen eroottinen, tosi kämänen pehmopornofilmi. Mä en mä tiedä, tosi kämänen. No, tässä muistaakseni saksafonia työnnettiin pilluun ja tällä. Joo. Kuuleman mukaan tämä suomikasetti on leikattu, mutta siis jos tässä pornoilua on leikattu, niin siis aika ihmeellistä.
En muista, oliko tässä mitään Gore-hommaa. Ei, tuskin. Mutta niin kuin, on tätäkin vähän hakenut. Mutta niin kuin nyt, yes. Polttava hino. Ja siis ehdottomasti hieno kansi. If you know what I mean. No. Tarkoitin siis tätä jokoerää tietysti. No. Mutta siinä on, joo, 2 fullsia on tullut sitten taas lisää. Ai, jumalauta. Toinen stone. Näitähän tippuu kuin sieniä sateella maalautaa. Tästä ei sen enempää, koska niin kuin kyseessähän on erittäin harvinainen suomikasetti. Erittäin. Ja leikkaamaton versio, se uudempi julkaisu Oxford-videolta on leikkaamaton, mutta Videotape Centerin K20, ei kun tämä ei ole K20, Exterminator on K20. Niin tämä on unkutti ja vittu mikä kansi. Niin kuin hieno tämä on. Tässä on niinku, siinä on stone ja äijä niinku tollain varsin kohtalokkaan näköisesti siinä letti hulmua farkku takissaan. Huippua. Löytyy myös DVD, australialainen DVD siitä ja tota noin niin, oon nähnyt sen parinkin kertaa, mutta en oo tota VHS vielä ehtinyt katsomaan. Ja sitten taas leikattua herkkua. Amazonin aarre, eli tämähän on toi Rene Cardona juniorin Treasure of the Amazon. Tästäkin mulla taitaa olla DVD-kopio. Tää on tosi koreinen leffa. Siis siinä niinku, tää on niinku fullselta ottanut näitä gore-kohtauksista mallia. Esimerkiksi ravut raatelee äijän naaman tohjoksi tällä, mutta niinku siis tää Virgin video, niin don't worry, se on leikattu paljon. Ja mitä viittua, 2 tuntia 20 minuuttia, toi ei varmasti pidä paikkaansa. Mistähän perseestä toi on vedetty toi väite? Joo. Tässä oli Donald Pleasence. Tää on oikein viihdyttävä gore-seikkailu, mutta niin kuin siis, juu, mikäli gore haluaa, niin ei kandees tätä kasettia kyllä silleen niin kuin kauheasti metsästely. No. Ja sitten, oi, fight for your life, Eldorado video, ja vielä näillä hienoilla piirretyllä kansilla. Joskus Gorehoundissa tätä leffaa käsiteltiin videonästis palstalla, ja sitten siinä jotenkin sanottiin silleen, että elokuvaa kauheampia on ainoastaan videokansi taide. Ja mä ajattelin, että okei, mä olin nähnyt sen toisen Eldorado-videon julkaisun, missä on se juliste. Mutta niin kun, mä ajattelin, että ei tässä nyt ole mitään vikaa. Siis tämähän on ihan hieno juliste, mutta niin kun, mä luulen, että tämä Gorehoundi-tyyppi tarkoitti nimenomaan tätä kantaa. Ja okei, tämä on huonosti piirretty, tämä on tosi karmeen näköinen. Mutta niin, taatusti uniikki maailmassa. Joo. Kyseessä on varsin loistava exploitaatioelokuva, missä joukko korealainen ja musta mies tunkeutuu, vai oliko se Puerto Ricoen tai joku espanjalainen äijä, mikä tunkeutuu mustan perheen kotiin. Ja sitähän tässä takakansi sen hyvin kiteyttää. Raiskauksia, murhia ja muita julmuuksia aina raflaavaan loppuun saakka. Todella rajua ja härskiä toiminta. Kyllä, se pitää paikkaansa. Mutta tota no, niin, tämä taitaa olla tämä... Tämäkin versio tästä, siis kummatkin Suomessa julkaistut versiot on leikattu, joskin en usko, että ne on kyseessä on suomalaiset leikkaukset, vaan joku masterileikkaus. Siis puuttuu se, missä tämä kinukki hakkaa tämän yhden pikkupojan pään tohjoksi kivellä metsässä. Siinä nyt ei mitään kauhean raflaavaa näy, mutta niin kuin onhan se ajatuksena aika gross. Ja se puuttuu useimmista VHS-versioista. Toki siitä löytyy kyllä niin kuin toi Blue Undergroundin, Anchor Bayn DVD-julkaisu. Tarina kertoo, että William Lustig on tämän elokuvan suuri fani ja se tota niin, halusi tuoda Blu-raylle taistelu elämästä. Mutta valitettavasti ainoa sen tuntema printti, mistä voidaan mastereita ottaa, oli tuhoutunut tässä hirmumyrsky Katrina aiheuttamassa tulvassa New Orleansissa. Ja saattaa hyvin olla, että tästä elokuvasta ei ikinä sitten teräväpiirtoversiota saada tehtyä. Tosi harmi, jos näin on. Mutta toivotaan, että siitä löytyy vielä niin kuin sitten joku semmoinen printti, mistä voi tehdä masteri. Ja sitten on VTC:n kultakantista The Evil. Wow, näyttää kyllä tosi evilille tää setti. Joo. En ole ikinä nähnyt. Gus Trikonistu, ohjaaja Richard Crenna. Joo, Rampon kouluttaja. Richard Elgos First Blood esittää pääosaa tässä karmia. Joo, tää kyllä vaikuttaa ihan perusviihdyttävältä horrorisetiltä, kyllä. Oi.
ja kultakantiset VTC, se on aina hienoa settiä, kyllä. Ja sitten tuttu ja turvallinen Jackie Chan, tappoprojekti, eli Jaakko Juhani näin meillä Hervannassa. Joo, tämähän on tämmönen hyvin yleinen Jackie Chan-leffa. No en tiedä, onko se nyt enää niin kauhean yleinen tämä VHS, mutta siis niin kuin jos sulla on, haluat sen nähdä, niin varmasti löytyy DVD helposti tai Blu-ray, whatever, mutta niin kuin oikein viihdyttävä Jackie Chan-leffa. Ehkä miehen parhaimpia. Oh. Sitten tässä oli Kambodža Express, eli tämä on toi indonesialaista tuotantoa, TMS. Joo. Tämä on ollut vähän aikaa semisti hakusessa, että nämä kaksi leffaa oli tehty. Toinen oli se Kambodžan verilöyly. Niin sehän on tossa ja se on varsin typerä elokuva, mutta tämä varmasti tulee katsottua. Kambodža Express. Ja hei, sitten viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisempänä, taas Warner Home Video, Metsästys. Ui, ui, The Hunting Party. Eli siis tämä on niin kuin ihan vitun hyvä westerni. Tosi nihilistinen jenkkiläis-westerni. Eli Gene Hackman ja Oliver Reed on tässä pääosassa. Tässä on varsin erikoinen kansi tässä. Tämä on niin kuin puoliksi puoliksi mustavalkokopio kansi, että se on varmaan ollut aikoinaan tuhoutunut tämä kansi, ja joku on ottanut sitä kopio, mutta sanokaa mulle joku, onko tämä oikeasti tämä takakansi tämän näköinen, niin kuin, siis semmoitteessa versiossa, mistä tämä kansi on kokonaisena, siis tämä näyttää tosi erikoiselle. Mutta miksi siinä olisi niin kuin, takakansi samanlainen kuin toi etukansi? En mä tiedä. Tämä voi olla jonkun soveltama juttu, mutta niin kuin, en osaa sanoa siitä, mutta tosi loistava leffa. En osaa sanoa, oliko tämä VHS leikkaamaton vai ei, ihan täysin varmaksi, mutta mulla on semmoinen käsitys, että se olisi kai mun kotti. Mutta hei, älkää pistäkö mun pääntä pölkylle, niin jos puhuisin paskaan, mutta niin kuin, semmoinen. Hei, tommonen stashi, niin kuin, aika huikeet stashi, että niin kuin, tässähän mulla riittää pitkäksi aikaa, taas vähän digitoitavaa. Ai, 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 ai.